10.12. vietetään eurooppalaista Lawyers Dayta, eli asianajajien päivää. Jarkko Ruohola, miten Asianajajaliitto osallistuu päivään? Olemme aikeissa käynnistää ohjelman, jolla tuetaan valitusten tekemistä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimelle. Tällä hetkellä tilanne on se, että Suomesta itse asiassa tehdään aika vähän valituksia Euroopan ihmisoikeustuomioistuimeen. Tähän on monia syitä, tuomioistuimen jutturuuhka on yksi niistä, mutta uskomme, että on myös sellaisia juttuja, joissa suomalaisten perus- ja ihmisoikeuksien kannalta olisi tärkeää saada asiaa Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen käsiteltäväksi, mutta siihen ei ole taloudellisia mahdollisuuksia.